Otan kuvia ja sitten piirrän. Mari on just nimittäin ostanut uuden kameran. Kattokaa kaikki sun pöydällä. Kattokaa kaikki mun uusi lemmikki. Vähän lietoja aste 12. Ja sitten Timppa viimeisenä. Mä ajattelin olla ihan fiilis juttu. Eli tässä on nyt pikkusen semmoista läpileikö, mitä me tehdään, että me... Ja mulla on siinä vieressä toi juttu, niin siinä on vanha pohja, vanha öljyrimaalla, se on toi vihreä väli, muotoissa käytettiin aina jotain vihertävää pohjaa, maisemissa on monesti vähän tulehtavaa. Niin tähän mä teen sekatekniikan, eli tässä on vanhat maalaus, mä oon muistanut sen ja sitten mä oon laittanut dammarin eristyksen siihen väliin. Niin mä teen sekatekniikan, eli tämä aloittaa temperalla tähän dammarin päälle, sitten se kuivaa, menee pohjeliin, niin mä pystyn jatkaa öljyllä. Ja sitten kun se on vähän kuiva, niin siihen taas dammari, sitten taas temperaöljy. Eli tämä on semmoinen taas tosi vanha tekniikka. Niin mä teen sen vuotta sitä nyt teen. Tässä olisi hyvä kuumaa kaikki. Tuossa asiassa on värikynästä, eli tehkää tuohon puumerkkeen. Eläväni on raskasta, eli aina raskasta, niin rasvasuun pitää lisää. Tää on semmonen vanha, nää on ne vanhat niin maarinesteet. Niin se on semmonen emalimainen sun pihva. Joo, se on tässäkin, kun me kokeilla tätä. Niin tää on vanha maalaus, minkä mä oon puhistanut ja sitten laittanut sen dammarissa. Se on tämän tuntunen. Ja tän päälle mä nyt maalaan tällä temperalla, niin se tarttuu siihen. Nyt kun mä maalaan tästä tän päälle öljyllä, niin sitten kun se on vähän kuivunut, niin mä vedän siihen taas dammarin päälle. Sitten se taas eristää sen. Öljyn päälle mä en pysty maalaamaan suoraan tällä temperalla, se ei tartu siihen. Mutta aina paras se dammari väliin. Mä en opeta sitä, mutta tekniikka on niinku tuttu. Sen takia nämä kaikki nämä merkit, niin kuin ICX, se on Jeesuksen ja Kristuksen Marjalaisena MTO. Backstage tarkoittaa tavallaan sitä, että käytetään tämmöistä paksukkoa puulilakannasta. Kotkontaktia tuo Päivi ohjastaa tietysti. Sitten se kangas kostutetaan niin, että se on ihan läpimärkä, sillä tasaisen märkä. Tietysti piilotetaan sitten näille lyhtyille ensin. Ja tässä on suihkepullo, johon voidaan laittaa väriä lisäksi. Tai sitten on suihkepullo, jossa on puhdasta vettä. Ja sitten on vielä tämmöinen pikkupullo, hevostenhoitopullo, jolla voidaan sitten niin ohjata sitä väriä tässä kankaalla. Jos ei haluta, että se menee mihin tahansa, niin tällä voidaan sitten jahtaamassa. Eli ei tavallaan käytetä pensseliä ollenkaan ja aineena käytetään tätä mattaa ja pigmenttiä. Ja jos halutaan, että se kivasti valuu, tavallaan niin kuin näin aina valutellaan ja sitten kun menee viirut tonne päin, niin sitten käännetäänkin niitä kulmittain, ne menee tonne päin, sitten otetaan mieltä ja käännetään toiseen. Pohjuttaisi menee, kun siinä on hukkaa, ei kannata millään nimessä. Nyt kun sitten käyttänyt tätä öljyrimaalaisen pohjalla, niin ihan kilpaa. Tämä on tähän tarkoitettu, jos kannattaa tehdä sillä lailla. Sitten pigmenttejä on tässä, eli näkyy täällä on ultramariini. Tässä on se muoto, mikä teillä niin lähtee siihen, kun te teette öljyvärillä, niin näin tehtiin ennen, että kierrettiin nämä värit ja sitten pantiin se sideaineen. Niin öljyvärit tehtiin niitä. Sitten meidän on aika helppoa tämä homma nyt, mutta se tehdään aina vaikea, kun on jäljellä niin tuo pigmentti ja sitten sideaine, ja tässä on akryyli, mitä on tämä medium, mikä on liima. Niin näitä käytetään. Ja puhdasta vettä sitten juoksevuus määrää sen, että tuleeko sitä höykyröitä ja jos haluaa paperisilppua, havuneulaisia hiekkaa, niin nekin sinne tarvitaan. Tämä liima ei sillä ole leviä enää. No, tämä on ihan lopputon aihe ja tuolla Amerikassa on ollut henkilöt Jackson Hole, jos haluatte kirjata muistiin, ja toinen on Max Ellis. Pitäisikö koittaa laittaa joku PayPal-nettikauppasysteemi? Olla poserauksillisia. Se posee. Joo.
Lapset tykkää makoilla.